about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Mene entäs pellolla oikein poro? Meidän omalla pihalla vähän se on. Poro tuolla meidän niinillä. Uutta. Todellakin uutta. Ja jännää. Jännittää. Nyt se ainakin lähtee pois. Mikä on ollut tähän mennessä siisteintä tää Lapiskulta? No en mäkään tiedä. Ehkä koulu alkoi. Se oli eka mua pelottavan sairaan, mutta sen... Oi, kato mikä se on. Jättimustikka. Se on mun. Näytä miten iso. Rittu ne noihin, mä en syödä sen. No. Eikö sä saat? Eikö se vaan? Eikö sä? Te saat. Ja varmaan joku poro pissannut. Mitä sä tiedät? Se on niin iso, koska se on. Oikeasti. No. Eikä oo, laita sinne vaan. Uskallatko syödä? En uskalla. Syö vaan. Eikö sun pitää itse syödä se? Mä uskalla. Ei. Maista. Nam. Ihana. Tollasii pitäis ottaa. Mennäis kotiinpäin mut. Ronja, te olette saanut koulussa jonkun kivan tehtävän. Mitä te teette? No, me etsimme 3 eri kasvia ja sitten me painetaan ne koko yön johonkin ja mä aion painaa kirjaan. Sillä, että mä pistän kirjaa ja mä pistän sen. Sitä kutsutaan prässäämiseksi. Te teette ilmeisesti oman kasvion. Mitä kasvit sä aiot ottaa? Täällä. Tällä videolla te pääsette seuraamaan meidän elämänmenoa viimeisten parin viikon aikana. On tapahtunut aika paljon kaikkea ja tuossa välissä oli toi Tubekonki. Ollaan retkeilty Pyhätunturin Isokurussa, käyty Vuotson saamelaismarkkinoilla, ostettu uusi auto. Tätä on vaikea. Täällä ei muuten oo ollut niin paljon hyttysiä kuin varoteltiin. Kaikki sanoi, että Lapissa on niin paljon sääskiä, että... Ai niin, piti ottaa myös juurta mukaan vähän. Ottakaa, ota juurta. Ettei sit oikeastaan kuka... Mun mielestä täällä ei ollut niin paljon hyttysiä, että ne olisi ollut niin kuin häirinnäksi asti. Mitä mieltä sä oot, Ronja? No ei oikeastaan. Ja se me ollaan myös opittu täällä tämän 2 ensimmäisen viikon aikana, että täällä meidän lähipellolla ei saa kävellä tuolla keskellä peltoa. Että täältä reunasta voi tällain kiertää metsiä pitkin, mutta mutuutuu. Mutta tää pellon ruoho on tarkoitettu poroille viherrehuksi ja se tullaan niittämään myöhemmin vielä syksyllä, joten parempi olla kävelemättä keskellä peltoa. Papa on juoksemassa tunturimaratoni ensimmäistä kertaa tai puolimaratoni. Ei kulta, me kävellään sinne karhujuomalammalle, se on tuolla päin. Poro! Ui, tuolla on poro niin jonkin keskellä laskettelurinnettä. Keskellä. Ja me lähdetään Lucian kanssa karhujuoman lammelle retkelle, eli ensimmäiselle tunturiretkelle tänään. Äiti, kato, tuolla alhaalla on poro. Missä se poro on? Tuolla alhaalla. No niinpä keskellä näkyy. Annetaan poron olla rauhassa. Lucia, miksi Ronja ei ole meidän mukana? No kun se ei haluu. Mut mä tykkään, kun mä näen täällä poroja. Minne kaikki laskettelurinnet istumapaikat on? Tai ne on nyt varmaan jossain huollossa ne hissit talvella. Täällä on tärkeää, että koirat on kytkettynä. Siitä on erikseen tässä vielä maininta. Koirien ei ole lupa juosta kansallispuistossa vapaana. Ai mitä, äiti? Että täällä koirat ei saa olla vapaana, pitää olla mutu koko ajan remmissä. Äiti, kato! Nuotiopaikka täällä on. Kato, äiti, vähän tonne. Kato, täällä voi nähdä kaikkia tollasia eläimiä.
Pelle kotka. Joo. Mitäs tuolla toisella puolella näkyy? Kettu, lintu, joku tommonen eläin. Mä pelkään näitä eläintä. Ei tarvitse mitään näitä pelätä, Lusi. Tekeeks kotkat jotain? Ei ne sulle tee yhtään mitään. Koska mä tiedän, että tossa on ampiaispesä. Ampiaispesä? Ja tossa puussa. Mistä sä niin päättelet? No mä näen sen tosta. Etkö sinä näe sitä? Missä? Ai tuolla. Tuo on semmonen pahka. Mikä pahka on? No se on sen puussa oleva niinku puussa oleva lisäke. Mä oikein osaa selittää paremmin. Mut ehkä ampiaiset asu siellä. Voi olla, että ampiaiset asu siellä. Wow. Kato miten hieno kelohanka kaatunut tähän. Kettuja! Missä on kettuja kulta? No kolojen sisällä on kettuja. En mä usko, että tässä on nyt kettuja. Ne ketut pelkää meitä kulta. Niin mihin ne ketut sitten menee? Ketut on omissa piiloissa. Miksi noissa rikkinäisissä puissa ei ole kotkat? Saattaa olla tuolla taivaalla liitelemässä. Mä en näe missään. No ei ne välttämättä nyt ihan heti kaikki eläimet tuu meille. Poroilta. Mitkä? Noi sarvet tossa. Näyttää poroilta? Niin. Noi sarvet. Niin. Niin, sä oot ihan oikees. Noi näyttää vähän poron sarvilta, noi puun juuret. Ja mä pelkään, jos se poro hyökkää meidän kimppuun. Ei se poro hyökkää meidän kimppuun tuosta. Älä sitä pelkää. Hyökkääkö ne kimppuun? Ei ne porot hyökkää meidän kimppuun. Korkeintaan silloin, kun niillä on se rykimäaika, niin silloin ne saattaa... Nyt kuunnellaan näitä luonnon ääniä. On se lintu, mikä siinä kartassa oli. Wow! Eihän siellä näy kasvua. Minä pelkään muutettua. Ei täällä ole mitään pelättävää kuinka. Ihan mielettömät kivimuodostelmat. Miettikää, miten kova paine on pitänyt olla, että noin syntynyt. Onko täällä kaiku? Siis tää on aivan mieletön tää iso kuru. Tätä ei voi tajuta, miten käsittämättömän korkea toi tunturi tuossa vieressä on ja täynnä tämmöistä kivirakkaa. Ihan täynnä. Tää on niinku syntynyt miljardeja vuosia sitten. Tää on uskomattoman hienoa. Nää kivet voi olla 2 miljardia vuotta vanhojakin tuolla luontopolulla. Eikö se ole mielettömät kiviportaat? Periaatteessa tiedä, voiko tästä nyt juoda, mutta kyllä joistain Lapin puroista voi juoda. Wow. Wow. Kato, miten isoja kivenlohkareita. Mieti, miten tämä kaikki on syntynyt, Lusia. Miten ihmeellistä se on. Tiedä. Siis tää on jotain niin mieletöntä, että ei oo sanoi kuvaamaan tätä. Tää on niin jylhä, komea, karu ja kaunis samaan aikaan tää paikka, että sit mun meinaa tulla itku oikeesti täällä. Onks niinku... Siis miten luonto voi olla näin mielettömän kaunista? Samaan aikaan mahtavaa. Oho. Ja täällä on niin hiljasta. Melkein korviin sattuu tää hiljaisuus.
Paitsi että mun kuikka, mun oma kuikka kuikkailee tuolla. Siis tää on jotain ihan käsittämätöntä. Lucy, ootko sä ikinä nähnyt mitään tällaista? Ai enkä vai oo nähnyt. Ois 300 porrasta kiivettään. No, mutta menee. Jaksaako Mutu? Jaksaako? Mutu jaksaa. Jaksaako Lucy? Jaksaa. Mitä Lucy? Me kiivetään tunturille. Vielä kuinka monta porttaa? Varmaan 100 vielä jäljellä. Mä haluan tauon. Mutukin on jaksanut hienosti. No, mennään ylemmäs sitten. Ei ole enää pitkä matka. Sä pystyt siihen. Enää muutama. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Juhuu! Nyt me ollaan tunturilla. Nyt me ollaan tunturin laella. Hyvä Mutu ja Lucy, oottepa reippaita. Mä en ole ihan varma, Lucy, jaksaaks Mutu juosta enää. Nyt me tullaan siihen reitille, missä noin juoksee. Ja yritetään bongata papa. Tää on 17 kilometrin kohdalla ilmeisesti puolimaratonissa. Joten meillä on vielä hyvä chanssi nähdä papa. Se tulee tästä vielä ohi. Onks tää kissa? On, tää on maratonikissa. Siellä se on! Miten menee? Onks kaikki hyvin? Onks raskas? Kive. Niin tsemppii tosi paljon. Itse mikä tuuri meillä kävi, eiks vaan? Me oltiin istuttu tässä ehkä minuutti, niin papa tuli tuolta. Just sillä sekunnilla. Eli se olisi voinut hyvin olla, että me oltais just missattu se. Onneksi ei jääty aiemmin siihen tauolle, Lucy. Onks tää kuumaa? Oh. Oliko kuumaa vielä? Se on hyvä poika. Nyt se sai koko makkaran. Sinne mekin ollaan menossa sinne alas. Ja me mennään tota puolikua. Ehkä tästä saa jonkun mittasuhteen, kun näkee, että tuolla menee noin ihmiset. Tää on sairaan korkea. Kyllä on todella upea tää Isokurun reitti. Voi tonne Karhujuomalammelle saakka jaksa kävellä. Lucy ja Mutu on jaksanut suht hyvin. Nyt vielä takaspäin pitää jaksaa. Ehdottomasti, jos käytte täällä tällain kesäsyysaikaa, niin tää on tehtävä tää reitti täällä pyhällä. Todella hieno. Ja tästähän sit voi jatkaa vaikka minne, jos on teltta mukana ja muuta. Tänään on sunnuntai aamu ja meillä on aivan ihana tämmönen hidas sunnuntai. Lapset leikkii barbeilla. Huomenta, papa. Papa just heräs kello 5.10. Ja mä oon laittamassa puuroa meidän ihmekattilalla. Ja mä oon ehkä tällä kertaa onnistumassa siinä. Joku on ehkä nähnyt joskus meidän Instagramissa tappelua siitä, kuinka me ollaan keitetty puuroa tällaisella Amway-kattilalla. Joskus 4 tuntia ja siitä ei tullut yhtään mitään, mutta tänään voi olla, että me saadaankin puuroa ainakin jossain vaiheessa. Ja on hauskaa, mä kuuntelen samalla Radionovan haastattelua, missä mä oon haastattelussa Esko Erikäisen vieraana. Ja me ollaan tänään lähdössä Vuotson saamelaismarkkinoille. Mä oon tosi yllättynyt kaikesta ohjelmatarjonnasta, mitä Sodankylässä on, niin kuin ainakin näin kesäisin. En sit tiedä, mitä kaikkea täällä tulee olemaan myös talvella. Eilenkin me oltais haluttu mennä Orajärven kyläjuhlille, mutta me jouduttiin ekaa kertaa semmoiseen niin kuin ehkä kaupunkilais versus maalaiselämä realismiin, kun me oltiin jotenkin ymmärretty, että ne juhlat kestää vähän pidempään kuin kun ne kesti ja sitten kävi näin. Onko kävelet?
Oltiin pakattu nälkäinen pesue tänne autoon ja päätettiin, että me lähdetään Orajärven kyläjuhlille. Me ollaan koko ajan mietitty, että mennään sinne illaksi. Ja kun katsoin Facebookista, että ne kestää 9. Ja sit mä ihmettelin, kun meidän naapuritkin oli jo tullut sieltä, kun me tultiin tuolta retkeltä. Mä olin siellä, joo, me käytiin Orajärven kyläjuhli. Sitten mä sanoin, että Orajärven kyläjuhli kävitte, että eikö sinne niin kuin mennä hengaamaan. Mä jotenkin ajattelin, että ne on jotkut festarit. No. Sitten meidän paappa sattuu olemaan siellä just nyt siellä Orajärvellä. Sitten se oli sellainen, että no, että ootteko te tulossa, että täällä ei enää oo mitään. No sit me ollaan jo autossa ihan kohta siinä ja sit käykin selville, että koko juhlat on jo menneet aikoja sitten. Siellä ei ole siis enää mitään ruokaa tarjolla, eikä siis enää lättyäkään tarjolla, jonka verukkeella mä nyt sain siis lapset tänne autoon houkuteltua. Me oltiin kiukkusia vihaisia autossa ja tuntui siltä, että Sodankylän keskustasta ei löydy yhtään paikkaa, mistä saa ruokaa 7 aikaa illalla lauantai-iltaisin. Ja sit loppujen lopuksi me onneksi päädyttiin syömään Sodankylän hotelliin. Ruoka oli hyvää, mutta siellä ei ollut periaatteessa mitään lapsille tarjolla, kuin mitään omia lastenlistoja tai mitään. Ja aika tyyriitä oli ne hinnatkin siellä. Mutta me saatiin sitten neuvoteltu, että me saadaan yksi käristys niin kuin jaettua puoliksi tuota lasten kanssa. Mutta mä en tiedä, niin kuin, harrastetaanko täällä ylipäätänsä sellaista, niin kuin, että käydään syömässä ravintolassa perheen kanssa. Joka sitten esimerkiksi meille niin kuin, aika usein kaupungissa on ollut vaihtoehto viikonloppuisin varsinkin. Jos on ollut kiireistä, niin on luvassa, että no ei jaksa tehdä ruokaa, tilataan Voltista tai käydään äkkiä syömässä jossain. Niin se voi ollakin sellainen asia, joka ei täällä ihan tosta noin vaan tapahdu. Ajeltiin sitten joskus 9 aikaa Sodankylän keskustassa kotiin. Siellä ei näkynyt ristin sielua, ei yhtään ihmistä. Mitä te sodankyläläiset teette yleensä lauantai-iltaisin? Mä voin istua vaikka joka lauantai tässä meidän ihanan takka tulee edessä ja lämmitellä mun villasukkia, mutta mua kiinnostaisi tietää ihan oikeasti, että mitä te sodankyläläiset täällä. Tai ylipäätänsä Lapissa teette yleensä viikonloppuisin iltaisin. Ootteko te perheen kesken saunassa, kavereiden kanssa syömässä jossain? Onko teillä kotibileet vai mitä oikein tapahtuu? Mä olin just lähes tonne Vuotsoon ja sit mun naapurin Tarmo soitti, että meillä on ruokakauppias täällä pihalla käymässä, että tuutko katsomaan, että häneltä voi ostaa erilaisia ruokia. Ja mä nyt sitten menen katsomaan naapurin Tarmon pihalle, että mitä se ruokakauppias siellä myy. Huomenta! Huomenta! Mitä kaikkea täällä on? Täällä on kuule kaiken näköistä lihaa jalostetta ja Me ei olla hirveän kovia lihansyöjiä, että siinä mielessä täytyy katsoa, että mitä muuta. Täällä on lohimurekepihvejäkin jo. Mutta siis ehdottomasti tämmöisiä pientuottajia, niin mä tykkään suosia kyllä hyvinkin paljon, että se on kiva asia. No ainakin me voitaisiin ottaa tästä jotkut saunamakkarat, koska sitä meillä ainakin menee. Niin. Ja sitten, voiko sulla maksaa myös kortilla? Joo, niin, hyvä. Ja ainakin mä otan nyt saunamakkarat. Mun täytyy orientoitua, tää on niin hieno palvelu, että tulee kotiasta. Kuinka usein sä tuut? Kerran kuukaudessa. Kerran kuukaudessa? Onko se aina tää sama sunnuntai tai niinku? Ei, se vaihtelu on se päivä vähän jo. Okei, okay. Soitatko sä niinku Tarmolle, kun sä tuut, vai eihän sä vaan tuut? No sit pyöräädä meidänkin pihalla sit seuraan kerran. Sanoitko sä, että sulla oli kaalikääryle? On. No sit kaalikääryleet vois olla sellaiset, jotka... Niin. Joo, vaikka kun miettii, että tekeekö itse vai ostaa... Joo, en mä kaalikääryleet osaa tehdä itse. Jos Tarmo kehuu, niin silloin pitää ostaa. Siis ajat sä sieltä Satakunnasta tänne saakka sit vai? Ja joo, minä asun Kauhajoella itse, että mutta mulla on niinku aika laajalla. No, esimerkiksi tavaraa tuloa Ylivieskasta ja sitten mulla on niitä asiakkaita tuossa pitkin matkaa. Jotta... Niin just, ja meet sä tästä vielä niinku enemmän pohjoiseen? Niin, jota minä Ivarus käyn nyt täällä Voiman kanssa. Voi vitsi, mitä hieno juttu on. Mullahan on kans mennyt nää lihansyönnit ihan plörinäks tää Lapissa, kun täällä on vaan lihaa tarjolla joka paikassa. Siis mä oikeesti voin sanoa, että mä arvostan ihan super paljon tommosta yrittäjyyttä. Sä ajaa ympäri Suomea myymässä noin pientuottajien tuotteita täällä. Ihan super hieno palvelu ja sitten tulee niinku kotiin saakka. Täällä olemme Vuotsossa nytte ja tänne ajo siis meiltä noin 1,5 tuntia. Ja tää Sodankylähän on siis yksi Suomen suurimmista kunnista ja pinta-alaltaan, eli täällä välimatkat on aika pitkä. Tää Vuotso on jo tossa ja aika lähellä Saariselkää ja Kiilopäätäkin jo. Oi mitä kepparijuttuja! Ihania! Kattokaa mitä pipoja! Tässä on poron luuhun tehtyä noista hapsukorvakoita. Nämä on keskiyön aurinko. Täällä on matennahkaa.
ja lohen nahkahiussalkia. Vitsi miten kaunista nämä on upeat. No tämä on viime kesänä tein tämmönen aurinkosarja. Eli jos joku näistä koruista teitä ilahdutti, niin tuolta voi käydä tilaamassa. Mä tuun ainakin kohta ostamaan jotain tästä vielä, mikä käydään vähän kiertelemässä ensin. Mie on Unna Pulska, mie on Vuotsa Saamen seuran puheenjohtaja. Voiko tuommoista samanlaista siis suolla jollain muullakin vai? Ihan itse olen ommellut tämän. Joo. Ja sitten tämähän on Vuotsan alueen puvun niin mallin mukaan tehty ja tuota, siitä niin kaikki nämä verkkokoristeet. Ja ne on nyt siis nimenomaan kertoo tästä teidän niin kuin alueen värityksistä. Ja sama homma täällä helmassa. Joo. Vuotson puku näkyy heti niin kuin näistä. Ja kaikki te niin kuin saamelaiset tiedätte aina, että okei, noi on Vuotson värit. No joo, joo. Kyllä. Se joo. On. No ei niin kuin ne värit ehkä, niin. Mutta just se, että miten ne on aseteltu. Niin. Okei, niin, että se on vielä tärkeämpi. Niin. Minun puvuissa on keltainen ja vihreä niin. Ja punainen. Okei, niin. Ja sitten löytyy vähän niin kuin myös semmoisia niin kuin sukujen välisiä variantteja. Joo. Okei. Ja sitten voi vähän niin kuin katsoa, ahaa, tuon suvun malli ja tuon suvun malli. Että... Ja tuota, ootteko te nyt sitten kaikki toisillenne sukua täällä Vuotsassa? No, enemmän ja vähän. Niin. Mutta kyllä mekin varmaan monesia serkkuja me ollaan. Sinne liiaksi vai viin. No kuitenkin sukua. Me opimme lisää vielä täällä tämän päivän aikana ja nyt lähdemme katsomaan sitten seuraavaa paikkaa. Stefanihan on maratonari, että hän varmaan mielellään juoksisi tässä. Pidetään täällä kahdella käellä. Ja ei uhkatiukalla, mutta sillä, että ne pystyy, niin kuin, että ne ei mennä tuonne käellä. Ei uhkatiukalla. Niin, niin. Tää on kuin vihtos. Joo. Silloin tarvakeihän ja silloin sitten nämä kenkäheinät siellä. Se ei käytä ollenkaan sukkia. Ei edes pakkasella, kun silloin ne karvakeihin. Kyllä Snorra, niin täytyy talveksi hommata sitten nuo karvakengät sinne kouluun. Ne on kuule ihan ehta mahtavat kengät. Hyvä, ihan sikahieno. Nyt vielä takaperin. Ja parasta tähän mennessä on mun mielestä se ollut se, että me vietetään ihan tosi paljon aikaa meidän perheen kesken. Me just tämmösiä niin kuin iltahetkiä, ei ole kiire minnekään. Kun Ronja tulee koulusta, mä oon kotona, mä teen täällä töitä. Ja kun Lucia tulee koulusta, mä oon kotona. Ja kellään ei ole vielä ainakaan toistaiseksi omia menoja, kun ei ole mitkään harrastuksetkaan alkanut. Ja me just itse asiassa mietittiin, että täällä on kyllä ihan hirvittävän hyvä harrastetarjonta, mutta täytyy oikein miettiä, että kuinka paljon niitä harrastuksia haluaisi ottaa, koska se on jotenkin tosi ihanaa tämä meidän elämä, kun ei ole kiire minnekään. Meidän ihanat Katja Mankan korvikset lähti mun mukaan. Kuten ehkä joku on huomannut, niin mä tykkään värikkäistä isoista korviksista ja erityisesti tykkään suosia paikallista ja suomalaista designia ja arvostan sitä kovasti. Ja ihanaa, kun on löytänyt täältäkin paikallisia tekijöitä. Kertokaa vaan lisää niitä, jos tiedätte. Mutu. Siellä ei taida olla nyt poroa, mutta muuten vaan mutu haukkuu jollekin. Tällä viikolla on muuten käynnissä torstaihin 29.8. kello 18 saakka ilmoittautuminen meidän tila- ja tupareihin. Jos oot täältä päin ja pääset 14.9. käymään täällä Sodankylässä, niin käy ilmoittautumassa sinne. Ja linkki löytyy tuolta videon tiedoista. Ja muista myös käydä lukemassa äidin puheenvuoron blogia vauva.fi-sivuilta. Sieltä löytyy muun muassa kirjoitukset meidän perheen sosiaalisen median rajoista, siitä, miten meidän Lapin unelmasta tuli totta ihan konkreettisella tasolla, ja uusimpana kerro vähän meidän parisuhteesta ja siitä, minkälaisia vaiheita siihenkin on kuulunut ja mikä meitä on auttanut silloin, kun on tullut vaikeita hetkiä. Äidin puheenvuoron blogin löydät myös videon tiedoista. Koska kommentit on tällä kertaa taas viety mun videolta YouTuben toimesta, niin Yhteisövälilehdellä tai Äidin puheenvuoro Instassa voi käydä kommentoimassa. Tällainen video tällä kertaa tuli aika pitkä sellainen. Toivottavasti jaksoitte katsoa tänne saakka. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Laita peukkoa, jos tykkäsit ja muistathan tilata meidän kanavan. Se ei maksa mitään, mutta on meille merkki siitä, että haluat sitoutua meidän sisältöön ja halutessasi, kun laitat ilmoitukset päälle, niin saat vielä muistutuksen, kun meiltä on tulossa uusi video. Seuraavalla videolla nähdään sitten meidän auton ostaminen. Ja äidin puheenvuoro Instassa voi seurata meitä päivittäin, jos haluat. Terveisiä Lapista sinne kaikille. Nähdään taas. Moikka!